Lari, älä mene, älä mene. Me lähdetään Lari tuonne veneelle. Kato heti syö. Mie pistin taskuun sen kumiin, jotta se ei häviä. Hyvä, Jiri. Oho. Mut mielellään pidä tästäkin. Älä Lari, Lari. Tule se tänne, kato lähden tuon ukon kautta. Eiku tästä. Molemmin. Ja. Sinä olit nopea, Jiri. Näytä sitä kalaa esikuvaa. Oho, mikä kalamies. Tule tänne, Lari.